puheessa käydään fermentointia eli hapattamista läpi. Se on tosiaankin maitohappobakteereilla tapahtuvasta säilynnästä, missä luodaan tällä kertaa varsinkin vihanneksille semmoiset olosuhteet, että maitohappobakteerit saa ne käsittelyyn ja niiden avulla saadaan sato säilymään aina pitkälle talveen, ensi kevääseen ja jopa vuosia sitten tästä lähtien. Hapattaminenhan on todella yleistä. Niin yleistä sitä ei aina tule edes ajatelleeksikaan, että mitä kaikkea on hapatettu maitohappobakteereilla ja niiden avustuksilla. Suomessa varsinkin yleisiä ehkä on ihmisille nämä hapan kurkut ja hapan kaalit, mutta myös tämmöiset hapan maitotuotteet, viilit, kermaviilit, jogurtit. Kaikki nämä perustuu myös samaan tuohon maitohappokäsittelyyn tai prosessiin. Sen lisäksi myös alkoholijuomat hiivojen kerran niin toimii samalla periaatteella, oluet, viinit muun muassa. Sen lisäksi jotenkin tämmöiset kombutsat ja junchi-tyyppiset tuotteet niin kanssa pitkälti pelaa maitohappobakteereiden kanssa. Periaatteessa on myös mahdollista lihatuotteita ja kananmunaa ja kalaakin prosessoida. Niissä piilee omat hygieeniset riskit, mutta muuten täysin mahdollista ja suositeltavaa kokeilla. Joo, sitten kun lähdetään käytännössä tekemään hapatusta, nyt tänään varsinkin puhutaan paljon hapan kaalista ja yritetään keskittyä siihen. Niin siinä periaatteessa homma on ihan helppoa kuin mikä, mutta siinä on muutamia kompastuskiviä voi löytyä. Esimerkiksi noissa hapatusastioissa ja välineistöissä on hyvä muistaa hygieenisuus. Se helpottaa kummasti, että ei lähde homeet ja muut bakteerit, ei toivotut bakteerit sinne kasvamaan. Niin on hyvä steriloida kyllä niin noita työskentelyvälineitä kuin varsinkin niitä hapatusastioita. Sen lisäksi suola on aika kriittinen tässä hommassa. Ilman suolaa siinä on kasvualusta monelle epäsuotuisalle kasvustolle. Ja se kun suolaa sinne laitetaan, niin sitten saadaan luotua olosuhteet, missä etenkin se maitohappobakteeri ensimmäisten joukossa rupeaa jytäämään niin sanotusti. Sen lisäksi on lämpötilalla merkitystä. Korkeimmissa lämpötiloissa tuo bakteerien toiminta on huomattavasti nopeampaa ja vilkkaampaa, jolloin sitä bakteeristoa syntyy enemmän. Tässä hapatusprosessissa niin yritetään optimoida sitä lämpötilaa sille, että se olisi meidän niin kuin, tässä tapauksessa hapan kaalin kannalta erittäinkin hyvä. Tämä on niin, perusperiaate on, että ensin halutaan niiden huoneen lämpötilassa heräävän niiden bakteereiden. Siinä menee yleensä hapankaalissa niin semmoinen vajaa viikko, niin se on ainakin hörähtänyt ne bakteerit siellä henkiin ja sen jälkeen se sitten siirretään vähän matalampiin lämpötiloihin, missä se voi olla vähän hitaampaa se prosessi siinä bakteereilla ja ei mene niin happamaksi sitten hetkessä se tuote. Näin. Ja sitten varsinkin kun sen itse hapattamisen jälkeen laittaa sen oikein viileeseen, esimerkiksi kellarin tai jääkaappiin sen valmiin lopputuotteesta säilöön, niin siellä se prosessi edelleen jatkuu, mutta se on niin hidasta se toiminta, että se ei varsinaisesti kovin äkkiä muutu se tuote miksikään. Välineistöstä sen verran, että hapankaalin tekeminen on sikäli helppoa, että se ei siihen tarvitse kuin periaatteessa hyvän veitsen ja leikkualustan. Sitten jotain kippoja, kulhoja, mitä käyttää apuna ja sitten hapatusastia ja hapatussauva ja suola. Suolankin voi mitata jollain keittiövaalla, niin saa tehtyä sen vielä sitten tarkasti. Joo, no näin helppohan se hapattaminen on sitten. Eli hyvin yksinkertaisesti sanottunahan se on, kun lähdetään näitä tekemään, niin ensin pestään kaalit hyvin ja muut vihannekset. Sen jälkeen pilikottaa. Sen jälkeen otetaan sitten se neste siitä irti. Me tehtiin se tänään hapatussauvalla ihan mekaanisesti musertamalla nestet sieltä
Jos olisi aikaa enempi, niin sen voisi tehdä ihan suolavedessä liottamisella. Mutta sen jälkeen, kun meillä on nesteet irrotettu vihanneksista, niin isketään se sitten hapatusastiaan. Ja ennen sinne lisätessä voidaan mitata se suolapitoisuus oikeaksi ja sekoittaa sinne astiaan vaikka suoraan se suolakin sitten. Sen jälkeen pidetään huoli, että se massa saadaan pysymään painon avulla siellä nesteen alla. Ja sitten se käytännössä suletaan se astia ja siirretään huoneen lämpöön sitten muhimaan. Viikon jälkeen matalammalle lämpötilalle noin 15 asteeseen 1 kuukausi ja sitten sen jälkeen kellariin tai jääkaappiin joko oikeassa alkuperäisessä isossa hapatusastiassa tai sitten pienemmissä purkissa. Ja siitäpä sitten vaan syömään.